Viime syksynä näimme, kuinka 12 suomalaista kilpailivat tiestään ruokamaailman huipulle. Mutta kilpailu ei ole ohi. Tällä kertaa MasterChef-keittiön valtaavat julkikset. Tervetuloa MasterChef-keittiöön. Kokeile. Wow. Olkaa rohkeita, pitääkö hyvää rock'n'roll keittiössä. Luvassa 10 uutta jaksoa, joissa 10 suomalaisjulkista kisaa MasterChef-tittelistä. 2, 1, aika! Mutta kenen tie vie huipulle? Tämä on niin kuin super yllättävä onnistuminen. MasterChef VIP. Tiistaisin 8:00, 2. maaliskuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa.